No niin, sitä ollaan tien päällä taas. Tällä kertaa on vähän tämmönen erikoisempi reissu ja ollaan vielä toistaiseksi autolla liikenteessä, mutta pysykääpä kanavalla, niin mä kerron kohta lisää. Tervetuloa kyytiin! Joo, eli se olisi 25. päivä elokuuta ja sunnuntai-ilta. Nokkaan kohti pohjoista. Mulla tuli tarve hakea Leviltä yksi laite. Mä jouduin ottaan peräkärryn perään ja mietin siinä samalla, että no hitto vieköön, siinähän tulisi moottoripyöräkin sitten samalla. Sen verran iso peräkärry, niin mahtuu moottoripyörä kyytiin myös. Niin sais vaikka samalla reissulla sitten hoidettua pikku ajolenkin tuolla pohjoisessa. Tää menee oikeastaan hyvinkin, kun tää on yleensä aina tää pohjoiseen siirtyminen, niin on vähän semmonen tylsempi homma. Niin pystyy tän nyt ajan sitä autolla tästä alta pois. Ja ajatus mulla on semmonen, että mä lähden sitten Leviltä tetreittejä kohti pohjoista Enontekiölle ja siitä sitten Enontekiö autokeinon rajalta siitä niin Norjan puolelle ja mennään ajaan tää legendaarinen Altan vanha postitie. Mä en oo sitä aikaisemmin koskaan ajanut. Tarinoita on aikanaan siitä lukenut ja jotain videoitakin joskus kattonut, niin se on ihan mielenkiintoinen pätkä, niin käydään ajamassa se siitä ja sitten jos intoa vielä riittää, niin jatketaan. Mä oon sinne Pohjois-Norjaan piirtänyt sitten vähän reittiä, tai siellä on niinku toinenkin paikka sitten missä käydään ja noin viikon verran oon varannut, että mä uskon, että nyt kun on sunnuntai, niin varmaan ensi viikon perjantai-lauantaina ollaan varmaan saatu reissu tehtyä. En oo kyllä koko kesän aikana ehtinyt oikein prätkäreissuja tekee, että tossa noin kuukausi sitten sairastin myyräkuumeen ja se vei 2 viikkoa, olin niinku ihan täysin pois pelistä, mutta siinä on mennyt kyllä 2-3 viikkoa ihan sen jälkeen, että on saanut kunnon sille mallille, että jaksaa ajaa, että on niinku todella ollut voimat pois sen päältä, niin toivotaan nyt, että jaksais ajaa tuolla. Mä yhden reissun tein tuolla Etelä-Suomen tetreiteillä ja mulla loppui siellä kyllä voimat aivan totaalisesti kesken, että sitten on nyt 2 viikkoa kun mä sen reissun kävin ajamassa, niin toivotaan nyt, että tää kunto nyt sitten riittäisi tähän mun pikkureissuun tuolla Pohjois-Norjassa. Mutta ei mitään, tässä se menee. Autolla on vielä vähän matkaa ajettavaa ja huomenna maanantaina sitten aamulla repästään prätkä pihalle ja itse reissu voi sitten alkaa. Jatketaan Pyöränsarvista sitten taas tarinaa. Kello on 7:45 maanantai-aamuna. +9 astetta on lämpötila ja Levillä ollaan. Käydään tossa aukeaa kauppa 8 ja täytyy katsoa, jos jostakin löytyisi vaikka joku kahviokin jo tähän aikaan auki, niin pääsis vetäsee jonkun aamupalan ja sitten kaupasta vähän täydennystä ja sitten tetreitille. Ajelen tässä Levillä vähän aikaa ympyrää ja jatketaan sitten taas tarinaa, kun ollaan tuolla tetreitillä. No niin, nyt on sitten saavuttu hiekkatielle ja tämä mun moottoripyöräreissuni on nyt sitten virallisesti alkanut kohti pohjoista. Tästä reissusta semmoisen erikoisemman ja mielenkiintoisen tekee se, että nyt on ensimmäistä kertaa mulla sitten telttamajoitus. Tuli hankittua telttavehkeet ja nyt olisi sitten tarkoitus niitten varassa vaan mennä tämä reissu. Mutta nyt on ihan semmonen uusi jännitysmomentti tähän hommaan, että uusia kokemuksia ollaan lähdössä hakemaan.
Alkuun mä ajattelin, no ainakin jäin ensimmäisen yön, niin toivoisin, että löytyisi leirintäalue. Pääsis vähän niinku totuttelemaan siihen hommaan, ettei nyt heti mennä tonne puskaparkkiin. Mutta katsotaan, eiköhän se ihan hyvin saada klaarattua, mä uskon. Kotipihassa siinä tuli ensimmäinen yö niinku testattua, että hommat toimii ja kasasin sen muutaman kerran, että sen osaa sitten tuolla mettikössä sitten kasata silmät kiinni. Tää onkin ollut tää TET-reitti nyt sitten kokonaan tässä Pallastunturin oikealla puolella menevä. Niin asfalttitietä. Mä katsoin, tästä on sinne Kautokeinoon niin 130 kilometriä, mistä alkaa se Altan vanha postitie. Ja kun tää tie on nyt tämmöstä, niin mä oon siellä nyt sitten aika nopeesti. Niin kyllä mä taidan sen sitten tänään varmaan käydä ajamassa. Kello on nyt tulee 12. Se on nyt 1,5 tuntia, kun mä oon siellä Kautokeinossa. Se on 2 paikkeilla, niin joo, kyllä. Hyvinkin ehtii sitten tänään. Se on 90 kilometriä oli se koko pituus sille postitielle. Hidas kulkusta se on ainakin se alku ilmeisesti. Mutta kai sen nyt 4 tunnissa luulisi ajavan. Vähän tietysti täytyy aina pysähdellä, kuvailemaan ja näin poispäin. Onpa upeeta olla taas täällä. Koko kesän on tehnyt mieli Lappiin päästä ajelemaan ja nyt sitten vihdoin elokuun lopulla koitti se hetki, kun ehtii. Rupeaa olemaan komion väristä. Jahas, tästä sitten alkaa. Se on joku ihan merkitty reittikin näköjään. Kello on nyt Suomen aikaa 2:30. Tuossa oli vähän aika sitten, oliko pari semmoista siistiä leirintäaluetta. Voi olla, että jos mä vähän mietin, että jos mä ajaisin tuota palan matkaa, jos tuntuu, että ei jaksa ajaa, niin palaan sitten takaisin tonne leirintäalueelle sitten huomenna uusiksi. En tiedä, on niin jotenkin takki tyhjä ja väsynyt, että... Mutta lähdetään kokeilemaan. Jaha. Vähän on tämmöstä märän näköistä. Ihan ajettavaahan tää näyttäisi olevan. Vie toistaiseksi kai täältä jotain ylläreitä sitten vielä tulee. Täytyy nyt huomioida sitten, mä merkkasin sen rikkinäisen sillan tähän karttaan. Sehän on se, siihen se yksi pariskunta silloin kajautti
muutama vuosi sitten. Tekivät kans YouTube-videoita ja loukkaantui siinä aika pahasti, kun oli tullut yllärinä, että olikin puuttunut silta. Varmasti munkin katsojat tietää, jotka enempi näitä kattelee näitä moottoripyörävideoita, niin ihan varmaan on tuttu. Mä en nyt muista enää sitä kanavan nimeä tai sitä tubettajaa, että tekee edelleenkin videoita, että se niinku selvisi siitä kyllä. Siinä oli ainakin ihan tommonen jytkysilta, ettei ainakaan oo ihan heti menossa rikki toisilta. Kunnon betonilaatta. Oho, perhana kun täällä on noita teräviä kiviä. Väliin vähän yllättää, kun ei katso tohon tiehen koko aikaa, niin saattaa väliin vähän jysäyttää tohon eturenkaaseen. Aika nopeastihan tämä tässä nyt niinku on mennyt, vaikka tää nyt vähän paikkapaikoin onkin tämmönen rajummas kunnossa oleva, mutta saakeli. Niin on mennytkään silti ihan joutuisasti, että mitä tossa nyt muutaman kerran vähän pysähdellyt sitten muuten vaan. Toivottavasti ei tule syvempiä näitä lätäköitä, että se oli kyllä hyvä äsken, kun puudutti oikein sitten tosissaan tuossa sieltä hetasta asti melkein tuohon kautokeinoon. Oli oikein puuduttavaa ja tuntui, että ei jaksa enää yhtään ajaa, mutta sitten kummasti sitten piristi, kun pääsi tänne ajeleen lätäköihin. Mä olin oikeasti tuossa 2 vaiheella, että mä menisin leirintäalueelle ennen tätä postitietä ja sitten huomenna ajaisin tän, mutta tää oli ihan hyvä näin. Ainakin toistaiseksi. Oh. Se on jännä, kuinka voi ensiksi 15 asteen lämpötilassa palella ja sitten aika pian sen perään niin hikoilla. Ja muuttuu tämä ajaminen. On tää ollut nyt vähän pidemmän aikaa tästä pahaa tai pahempaa kuin se alku. Mutta tää vissiin sitten kun päästään sen Isontien ylitte taas, niin pitäisi niinku parantua aika huomattavastikin. Se olikin syvä. On jäänyt nää maiseman ihailut kyllä ihan nyt toissijaiseksi, kun on keskittynyt tähän ajamiseen niin paljon täällä. Aina väliin kun tulee tällaista parempaa, niin pääsee vähän katteleen, niin on tää kyllä niin hyvän näköistä, että en tiedä miten hyvin välittyy kameralle, mutta tämä on sitä parasta moottoripyöräilyä kyllä tämä. Mahtavissa maisemissa ja rauhallisissa oloissa täällä. Ei oo paljon Euroopan ruuhkia.
nyt me tullaan sitten tähän hajonneelle sillalle. Ja siinä on ilmeisesti laitettu nyt jotakin joo. Siinä on vähän laitettu rastia tohon, että ei parane ajaa sinne, ettei käy hassusti. Pieni virtaus vielä siinä, niin oi helvekko. Toivottavasti siellä nyt ei mitään kiveä, mihinkä mä muljahdan. Hehe. Se oli helppo. Oli haastavampiakin vesistön ylityksiä kyllä tuolla aiemmin, että ai. Koira lähti vähän perään siitä. Ja toi. Saatana. Aikeli kun se käy kinttuun kiinni, niin siinä talon isäntä välillä hauskaa, kun kattelee ikkunasta, kun koira ajaa motoristi pois. Jaha, sitten tultiin tähän ison tien varteen. Tuolla olisi joku mukaisia telttapaikkaa. Ei näytä siltä, että me jäätäis tähän. Mökit on kyllä parhaat päivänsä nähnyt. Joo, eli tämähän on nyt sitten Norjan TET-reittienkin kuuluu sitten tämä pätkä, mikä on tää pohjoispuoli. Elikkä mikä menee ton ison tien tai niinku ylitteen ja sitten tää pohjoisempi osuus. Ja tää pitäisi nyt sitten vissiin olla paremmassa kunnossa. Se ei haittaisi yhtään kyllä. Vaikka tuo kiva olikin, niin ei sitä ihan tuntitolkulla jaksa. Kello on 2:30 nyt Suomen aikaa. Ja oliko se 2:30 taisi olla, kun me aloitettiin tuo. 3 tuntia siinä meni ja tuli pysähdeltyä. Aika paljon kuvailee ja näin poispäin. Mutta parissa tunnissa se varmaan sitten niin kuin ajaa, jos pelkästään vaan ajaa. Tää osuus oli muistaakseni vähän lyhyempikin. Nyt en muista kyllä kilometrimääriä. Tää on kyllä aivan huikeeta ollut kans kyllä tämä reitti. Ei voi muuta sanoa. Nämä maisemat on kyllä ihan huikeet ja tie on sillain kohtalaisen hyvässä kunnossa. Ja koko ajan saan olla tänne 5-60 vauhtia. Sitten pystyy ihan kattelemaan näitä maisemiakin tässä. Niin väliin näkyy tietä tonne ihan silmän kantamattomiin. Täällä on ruvennut tulee jo ihan liikennettäkin vastaan. Autoja on muutamia tullut. Tuolla ei näkynyt yhtäkään autoa tuolla. Mutta tää on kyllä ihan sitten autolla ajettavassa kunnossakin jo tämä. Tämä reitti on sitten kyllä tosi makea. Harmi kun toi kello rupee olemaan jo noin. Täytyy vähän pitää kiirettä, että tehtiin täältä. Kun mä en yhtään tiedä sitten niistä leirintalueista siellä tämän reitin jälkeen, että milloin niitä on, että pitääkö ajaa ihan altaan asti. Mutta toivottavasti nyt ei ihan sinne asti tarvitsi ajaa, mutta tuulee aivan älyttömän kovaa. Tossa on pari kertaa drone laittanut ilmaan
Ei meinaa oikein pysyä drone paikallaansa. Ai että. En mä niinku olisi uskonut, että tää näin hieno paikka on. Joo, tähän se sitten ilmeisesti loppu. Joo, 95 kilsaa tuli mun mielestä. Nyt on 355 kilsaa trippimittarissa. Up on a motorbike, far away we ride, journey to the unknown, with nothing to hide. On the winding roads, we'll go for miles and miles, with the wind in our hair, underneath the sun's smile. Long way ahead, but we don't feel the time, leaving all our worries and problems behind. As the sunset paints the sky in shades of gold, we'll keep riding on until our stories unfold. Winding roads leading us to where we belong, with the freedom we feel, our spirits grow strong. Underneath the stars we'll find our own way. On this endless journey we're here to stay. Long way ahead, but we don't feel the time, leaving all our worries and problems behind. As the sunset paints the sky in shades of gold, we'll keep riding on until our stories unfold. Winding roads leading us to where we belong, with the freedom we feel, our spirits grow strong. Underneath the stars we'll find our own way. On this endless journey we're here to stay.